Etelä-Savossa. Kesän alkua kaikille. Minä toivotan ihanaa kesää. Ja bändi jäi Kemijärvelle. Mutta minä esitän tämän valtavan yleisömenestyksen täällä yksinä yleisökatossa täällä. Toivottavamme kesä alkua. Aivan suvivirsi. Kaikki mukaan. Ja joutui armas aika ja suvi suloinen. Nyt näyttää siltä, että täällä on yleisökato. Katsotaan kaikki uskonnosta on tähän sama. Nyt kun meillä on joulu, juhla armas lapsien, eikä rasita koulu, nyt on mulla iloinen. Pojat, tulkaa tänne. Yhteislaulua. Minä valittiin Mikko Alatalo. Oho, mitä hämistä?